Nyt on tämän vuoden maailmankapit takana. Ja mä ajattelin, että mä kerron teille yhdestä harrastuksesta, mihin mä käytän aika paljon aikaa tuolla reissupäällä varsinkin. Ja se on lukeminen. Pari vuotta sitten mä innostuin tosi paljon lukemisesta ja mä rupesin lukea innolla kirjoja, koska mä tajusin, miten paljon niistä pystyy oppimaan. Nyt mä ajattelin antaa sulle 5 kirjavinkkiä, mitä sä voit ehkä hankkia vielä joululahjaksi tai hankkia muuten vaan, että sä voisit lukea tässä lähiaikoina. Okei, lähdetään liikenteeseen. Ensimmäinen on Juhana Torkin Puhevalta käyttöön. Tämä on siis niin helppolukunen opetuskirja, että en ole koskaan varmaan lukenut näin helppolukusta. Tämä on kirjoitettu tarinan muotoon ja ihan sairaan helppo. Tästä on vielä edellinen Juhana Torkin kirja Puhevalta. Tai tässä välissä on tullut muutamakin kirja, mitkä mä oon lukenut, mutta tässä on mielestäni 2 parasta. Eli näiden avulla mä oon oppinut tosi paljon puheiden pitämisestä ja urheilijana. Mä käyn aika paljon yrityksissä puhumassa ja muissa paikoissa. Näiden avulla mä oon oppinut kyllä tosi paljon siitä, että miten kannattaa valmistella hyvä puhe ja miten hyvä puhe pidetään. Seuraavana vuorossa The Champion's Mind. Mä oon aina kokenut, että mä oon aika hyvä itse henkisesti ja mentaalisesti, mutta tää kirja antoi kyllä vielä tosi paljon mulle lisää ajateltavaa, joten tosi suositeltavaa, ei ainoastaan urheilijoille, vaan kaikille. 3. Ehdottomasti Urheilijan taivas ja helvetti. Täällä on tosi hyviä tarinoita. Tää on kirjoitettu ihan älyttömän rehellisesti ja tää oikeesti vetää mukaansa, kun tätä rupeaa lukemaan. Samaan kirjasuositukseen menee Yrittäjän taivas ja helvetti Vol. 3 eli uusin. Mä oon lukenut nämä kaikki 3 ja nämä on innostunut mua itteenikin tosi paljon yrittämisessä. Mä oon itsekin urheilun ohella tämmönen pienyrittäjä ja nämä on ollut tosi innostavia kirjoja. Kirja numero 3, itse asiassa 4. Tie menestykseen. Mä luin tän ehkä 3 vuotta sitten jo ekaa kertaa The 7 Habits of Highly Effective People. Ja tää oli niin älyttömän hyvä, että mä halusin nostaa sen myös suomeksi ja mä luin sen myös suomeksi. Tässä on tosi paljon vinkkejä siitä, että miten sä pystyt menestyä elämässä. 5. Meikäläisen oma kirja, mitä menestyminen vaatii. Tässä on jonkun verran samanlaisia juttuja kuin Tie menestyksen kirjassakin. Tähän on ehkä vaan koottu vähän tiiviimpään pakettiin nämä jutut ja mä kerron näitä asioita mun oman elämän kokemusten kautta. Eli täällä on tarinoita mun elämästä ja sen lisäksi vähän vinkkejä, miten kannattaa tehdä, koska aika monet tarinat kertoo siitä, miten mä oon epäonnistunut tai tehnyt jotain asiaa huonosti. Joten tässä on 5 vinkkiä. Kannattaa ehdottomasti ostaa nämä kirjat ja rupea lukemaan, koska kirjoista oppii tosi paljon. Hyvää jouluodotusta!